Nyt päästään iltapäivän pääpuhujan ääneen. Arto Salonen, dosentti, kertoo meille, tai puhuu sivistyksestä, merkityksellisyydestä ja yhteenkuuluvuudesta. Floor is yours. Kiitoksia. Hyvää iltapäivää. Maailma muuttuu aikamoisella vauhdilla maailman talousfoorumin raportin mukaan. Tänä syksynä koulunsa aloittaneista 65% tulee työskentelemään ammateissa, joita ei vielä ole olemassa. Mitä tarvitaan enemmän? Mitä tarvitaan vähemmän hyvän elämän elämiseksi? Miten me voitaisiin luoda sellaisia ympäristöjä, joissa ihminen voisi olla kaikkia sitä, mitä ihminen parhaimmillaan voi olla? Eikö se olisi se juttu? Että me voitaisiin olla kaikkea sitä, mitä me parhaimmillaan voidaan olla. Miksi tyytyy vähemmän? Tai ainakin pitäisi luoda ympäristöjä, joissa on helppoa yltää omaa parhaansa kerta kerran jälkeen, luontevasti, puristamatta. Oma paras on yllättävän paljon. Väitän, että meillä ei yleensä yllätä omaa parhaansa, vaan jäädään alle se. Ja se on aina kaikilta pois. Se on yhteiskunnalta pois, se on planeetan hyvältä tulevaisuudelta pois, ja tietenkin se on pois muuta. Mun kokemukselta siitä, niin kuin, miltä elämä maistuu, poltteleeksi elämä vai tuntuuko se tympäältä. Mä lähden liikkeelle pikkasen ehkä kulmikkaasti kärjistäen sen tilanteen, jossa me nyt ollaan, eli luon jonkinlaista tällaisen ajankuvan. Ja sitten lähden katsomaan, millaisia vääjäämättömiä muutosvirtoja tässä on jo vallalla, mutta joista me ei ehkä ihan olla vielä tultu tietoisiksi. Ja pikkuhiljaa sitten lähestyn sitä kohden, että mitä oikeasti pitäisi oppia ja mihin oikeasti pitäisi huomio kiinnittää. Ja jotenkin sitten aika konkreettisestikin pyrin määrittelemään sellaisen sivistysihanteen, joka on sopivan vetävä ja sellainen, johon olisi helppoa liittyä, ja joka voisi olla sellainen kiintotähti niin kuin vaikka suomalaiselle yhteiskunnalle, tai suomalaiselle koulutukselle tai edistysajattelulle ylipäätänsä. Eli aika iso tehtävä, mutta ai, tämä on hieno juttu. Joo, meillä on sen tyyppinen maailma tässä ollut vallalla, että vähän enemmän on parempi. Me yritetään vähän saada lisää kaikilla sektoreilla. Se on edustanut sitä edistysajattelua. Nyt me on saavutettu yltäkylläisyys. Mehän irtaannuttiin äärimmäisestä köyhyydestä koulukirjamaisen tyylikkäästi Suomessa. Meillä oli äärimmäinen köyhyys 1945. Ja 1950-luvulla ei vielä lapset oikein päässyt kouluun, ei ollut kenkiä, millä mennään. Mutta 1960-luvulla oli jo kengät, koulut alkoi pyöriä kivasti, oli puhdasta vettä, jos ei kraanassa, niin porakaivossa ainakin. Lounas oli aika lailla helppo saada, katto löytyi pään päälle, terveydestäkin pystyi huolehtimaan. Ja sitten se itsensä kehittämismahdollisuus perustui siihen, että alkoi olla koulutusmahdollisuuksia saatavilla. Ja nyt me ollaan jatkettu samalla tiellä. Me edelleen toimitaan niin kuin me oltaisiin äärimmäisessä köyhyydessä. Eli meillä on tällainen pakonomainen saada kaikkia vähän lisää. Mitä siitä on seurannut? Me kilpaillaan toisemme voimakkaasti. Meidän politiikka huutaa, että pikkasen lisää kilpailua kaikkein hyvää seuraa. Mutta kun kilpailun idea on se, että siinä valitaan voittaja ja häviäjä. Ja jos mä oon se, joka nämä elämän pelit lähinnä häviää oman kokemuksen mukaisesti, niin huonosti mulle käy. Ei ihminen kestä sitä, että hän kokee olevansa jatkuvasti elämän pelin häviäjä. Sitten meillä on lisääntynyt yksilökeskeisyys. Me ollaan eristäydytty omiin kupliimme. Mulle tulee sellainen fiilis, että nämä haasteet, mitä mulla on elämässä, on vain minulla tällä planeetalla. Kaikilla muilla aika kivasti liitää, mutta mulla tekee. Jos me avauduttaisiin
ja jaettaisiin ajatuksia, niin me huomattaisiin, että kas, yhteisiä haasteita, ehkä jopa lajiominaisuuksia osittain. Sitten me on alettu mittaamaan numeroilla edistystä. Me on saatu tällainen suorituskulttuuri. Me suoritellaan ja tehdään temppuja ja saadaan leimat perään tempuista. Mielenkiintoinen maa. Sitten me välineellistetään toisemmekin hyödykkeeksi jonkin paremman saavuttamiseksi. Mä mietin, että kannattaisi mun käyttää aikaa sun kanssa keskusteluun. Sitten mä huomaan, että sulla on hyvät verkostot. Mä käytän sun kanssa keskustelua enemmän aikaa, koska mä voin sun verkostojen kautta saada hyviä työtilaisuuksia, eli rahaa lisää. Silloin kun me välineellistetään toisemme, niin silloin on jo ihmisyyden ydin täysin tuhottu. Mä väitän, että sillä tiellä me ollaan. Eli me ollaan aktiivisesti onnistuttu purkamaan vahvoja sivistyksen elementtejä, mutta materiaalisesti ollaan vauraampia kuin ikinä. Koskaan meillä ei ollut näin hyvin materiaalisesti asiat. Köyhinkin suomalainen kuuluu maailman vauraimpaan kymmenykseen, kun otetaan huomioon kirjastopalvelut ja terveyspalvelut. Koulutussektoria ei edes tarvitse laskea. Ja silti me edelleen toimitaan niin kuin säärimmäisessä köyhyydessä. Kun me ollaan telkkari, niin siellä kerrotaan, että vauhtia riittää. Huonot tehot. Rahat loppuvat. Kummallinen maa. Sitten yritetään saada kilpailukykyä, kerrotaan, että jos 6 minuuttia enemmän viettäisiin työpaikalle, niin tämä lähtisi liimaa. Tähän on tultu. Me koetaan, että hirveästi pitää juosta, että edes pysyisi paikalla. Saati sitten, että jotenkin edistyy. Mistä tietää, että on oikeasti edistynyt? Siitäkö, että palveluja ja härpäkkeitä ja värmeitä ostetaan enemmän? Kyllä, se on se edistyksen mitta. Jos bruttokansantuote kasvaa, peukku nousee pystyyn, jos se laskee, peukku on alaspäin. Mielenkiintoista. Jos me käy rikkoa tuosta ikkuna, niin bruttokansantuote kasvaa. Ikkunafirma saa töitä. Ikkunan valmistaja saa töitä, mä saan riidan Sitran kanssa, vai kuka tämän omistikaan, juristit saa töitä. Sitten mulla on tällaiset viittarit, jotka kertoo, miten edistetään. Bruttokansantuote kolminkertaistui Suomessa vuodesta 60 vuoteen 2004, tai vuodesta 66 vuoteen 2004. Mitä tapahtui ihmisen kokemukselle, suomalaisen kokemukselle siitä, poltteleeko elämä? Ei muuttunut enää miksikään. Koska 60-luvulla jo virtasi puhdas vesi. Lounas oli aika helppo saada. Kattokin saatiin pään päälle. Itse pystyi kehittämään, oli koulutuspalveluja ja kädenvuokkuja. Ja terveydestäkin pystyi huolehtimaan. Sen jälkeen, kun tämän tyyppiset asiat on reilassa, voidaan laittaa palkkaa 1-0 lisää tai 4-0, mikään ei kovin paljon muutu. Vähän muuttuu, mutta ei kovin paljon. Sen ihmisen kokemuksen näkökulmasta, miltä elämä maistuu. Ei se edistystä olisi se, että mulla olisi parempi polta herätä uuteen päivään. Mä heräisin uteliaampana kohtaamaan uuden päivän ja ottamaan haltuun sen, että mitähän elämä tänään antaa. Clarke sanoi, että teillä on sellainen ongelma, että te pidätte vaan huolta siitä, että on hirveä vauhti päällä. Mutta oletteko yhtään katsonut, mikä on se suunta, mihin päin te olette menossa? Meiltä puuttuu isot vissit. Meiltä puuttuu näkemyksellisyys siitä, mikä olisi edistystä. Eli vaan kerrotaan, että vauhti ei riitä. Huonot tehot. Ja pyydetään juoksemaan kovemmin. Aika yksipuolista on tämä meidän. Vai mitä? Vai meneekö yrittäisi? No niin, mennään eteenpäin. Asiat on muutoksessa. Se, että me eletään etennäkymätöntä yltäkylläisyyden aikaa, se on jo muuttanut meidän arvoja. Tästä on paljon tutkimusevidenssiä olemassa, ja se näyttäisi niin kuin yksilöityvän se arvomuutos Suomen kaltaisiin yhteiskuntiin, jossa nimenomaan perustarpeiden tyydyttäminen uusilla sukupolvilla on itsestäänselvyys. Meillä on paljon ihmisiä, joita on tarvinnut koko elämänsä aikana miettiä siitä, että mistä lounas tai mistä katsoa vähän päin. Kouluun pääsee helposti. Terveydestä pystyy huolehtimaan. Mutta sitten toisaalta me on aika lailla niinku unohdettu sellaisia isoja kysymyksiä.
Mä oon asunut päivän tässä Afrikassa, jos Tansania ottaa puheeksi köyhyyden ja rikkauden, ei ne ymmärrä, että se liittyy rahaan. Niiden mielestä se liittyy siihen, että onko sosiaalista vaurautta, onko ihmisiä ympärillä, joiden kanssa voisi jakaa elämän iloja ja surkua, koska siitä tulee se arka ja kannatteleva voima. Jos meillä ottaa puheeksi köyhyyden ja rikkauden, niin kuka mitenkään voisi miettiä mieltä, että se liittyy muuhun kuin rahaan. Eli me ollaan huikeasti sen tietynlaisen edistysajattelun kyllästäviä kyllä. Kuitenkin loppujen lopuksi talouskasvuhan on väline. Ei se ole itsessään arvokas. Se on väline materiaalisen hyvän saamiseksi ihmiselle. Ja mieluusti sillä tapaa, että tällä planeetalla ei kukaan syntyisi liian köyhänä eläkseen hyvää elämää. Eli talouden pitäisi toimia erittäin tehokkaasti, koska meillä on yksi planeetta käytössä. Ja sen resurssit pitäisi riittää ainakin 10 miljardille näillä näkyvillä. Mutta mielenkiintoista on se, että me on hukattu tosiasiaperusteinen näkemys siihen, miten ihminen asemoituu tälle planeetalle. Väistämättömästi totta kuitenkin on se, että mun pitää hengitellä monesti, minuutin aikana jopa. Mun pitää syödä monta kertaa viikossa. No, mistä ruoka tulee? Tarvitaan hedelmällistä maaperää. Tarvitaan onnistuneita pölytyksiä. Jos hyönteiset ei suostu pölyttelemään, niin 1/3 planeetan ruokahuollosta kaatuu. No nyt me ollaan pikkasen lähdetty kokeilemaan, että jos ne vielä kestäisi vähän enemmän myrkkyä. Kaikki ei oikein tahdo kestää, mutta vielä me vähän yritetään. No sitten on joitakin alueita, missä ei enää hyönteiset onnistu pölytystyössä. Sitten on päädytty siihen, että hei, ruokaa tarvitaan, että ihmiset pölyttävät. Tietysti voi ajatella, että se on tapa saada täystyöllisyys. Ja toisaalta likainen ilma. Mikä ongelma se on? Mannerheimin tiellä on jo pätkä katua, mihin ei enää ihmisasuttaja voida laittaa, mutta pelikaanin varastoja voi. Voisi ajatella, että hei, kaikille henkilökohtaiset ilmoitukset. Mahdollisuus taloudelle tehdä rahaa. Mut joka tapauksessa väistämättömästi totta on se, että jos me ihmislajina halutaan olla olemassa, niin ekologinen perusta pitää olla kunnossa. Se nyt vaan niin on. Ja sitten vasta kun ihmisiä on jengi koossa, voi talous edes olla olemassa. Mutta kun me johdetaan taloudesta päin kaikki, me kysytään, että voiko näin tehdä, talous kertoo yleensä, että ei pysty, pitää säästää. Mielenkiintoista. No sitten me päädytään siihen, että vanhuspalveluissa me ei palkata vessaan vievää työntekijää, vaikka vanhus sinne vielä pystyisi pääsemään, jos olisi joku saattaja, vaan ostetaan vaippasäkki, koska näin me saadaan tehokkaammin hoidettua mielestämme asti. Seuraava kustannustehokkuustoimenpide on se, että vaippa punnitaan ennen sen vaihtamista. Vai täydet vaipat vaihdetaan. Silloin saadaan taas profittia ja mielenkiintoista. Jos me kerron tämän naivaksi, niin sanoit, ei. Ihmisoikeusrikkous, koska heillä on se ajatus, että ihmisen arvo kasvaa jokaisen eletyn iän tai vuoden perusteella. Ihmisessä olevat tiedon jyväset alkaa jalostumaan viisaudeksi ja yhteisö ei pärjää ilman ikääntyneiden viisautta. Ne sanoo, että se on kuin kirjasto palaisi kuin ikääntynyt yhteisöjäsen puolella. Mutta meillä ne on rasitteita. Vanhat ihmiset vie voimaa yhteiskunnasta, koska me ajatellaan kaikki talouden kautta. Sama juttu digitalisaatiossa voi käydä, jos me annetaan siitäkin tulla niin kuin isäntä kaikkeen. Et me ei otetakaan sitä enää vaan välineenä käyttöön. Se on erittäin hyvä väline, mutta jos se on isäntä, niin silloin voi käydä näin niin kuin Harari Homo Deus-kirjassa visioi. Miltä sinusta tuntuu olla olemassa tällaisten algoritmien tai olentojen tai robottien kanssa, jotka tuntee sinut paremmin kuin sinä itse, mutta jotka ei itse tiedosta, että ne on olemassa. Eli niillä ei ole minkäänlaista moraalista kyvykkyyttä kohdata toisia olentoja. Mutta niillä on huikea 0-1-tyyppinen tieto. Eli jos puhutaan kaloista, ne pystyy skannaamaan sekunneissa koko maailman kalatutkimuksen
ja vetämään siitä synteesi. Emme pärjätä mitenkään sellaisen. Mutta eikö se ole mahtava mahdollisuus? Meidän kannattaa käyttää se hyväksi. Meillä on tämän tyyppistä keinoälyä. Mutta jos me päästetään se isännäksi, niin silloin me ollaan taas peli häivytty ihan niin kuin me nyt on käyty talouden kanssa menetelty. Me on päästetty se ikään kuin määräämään kaikesta ja silloin meidän sivistys alkaa köyhtymään. Mutta se nyt, mistä lähdin liikkeelle, se murros, että tässä oikeasti asiat muuttumassa, se perustuu siihen, että meillä on jo kaikkia materiaalista aika kivasti. Eli tällainen elintaso kysymys ei ole ihan aidosti se meidän ongelma, vaan elämän laatu kysymykset on aidosti meidän ongelma. Ja tämä on havaittu, että tämän tyyppinen arvosiirtymä on nimenomaan Suomen kaltaisessa yhteiskunnassa jo totta. Esimerkiksi antropologi Ronald Inglehart käyttää tästä arvomuutoksesta käsitettä hiljainen vallankumous. Siis tutkija puhuu hiljaisesta vallankumouksesta. Eli kun arvot muuttuu, sen jälkeen muuttuu kaikki. Ja nyt meidän arvot on jo muuttunut jälkimateriaalisiksi arvoiksi, eli yhä useampi kysyy, että mikä sitä juoni tässä elämässä on. Miksi mä oon olemassa? Mitkä tekijät kannattelis mun arkea aidosti niin, että mä voisin herätä paremmalla sykkeellä uuteen päivään? Että mun elämässä olisi tekijöitä, jotka oikeasti polttelee. Eli mitkä asiat antaa syyn herätä uuteen päivään? Nämä on näitä jälkimateriaalisia kysymyksiä. Näitä kysyy itse kukin yhä enemmän. Siksi, että ei meidän tarvitse enää perustarpeiden tyydyttämisen suhteen käyttää kovin paljon aikaa. Eli mihin nyt tässä ajassa, kun eletään yltäkylläisyydessä, kannattaisi elämän parhaat voimat satsata? Siitä on kyse. Kannattaisi satsata siihen, että voisin kokea elämäni ja oloni mielekkäämmäksi. Ja että mä löytäisin tarkoituksia mun olemassaololle. Että mulla olisi merkityksiä mun elämälle. Niitä on helppo löytää. Mutta meidän kulttuuri ei ihan sitä salli, koska meillä on vielä se materialismi läsnä. Nimittäin, mitä jos tässä salissa jokainen määrittelisi itselleen riittävyyden? Määrittelisi, että mulla on kaikkea materiaalista hyvää riittävästi. Mä en enää osta uutta ja enemmän. Meidän systeemi, yhteiskuntahan ei kestä sellaista. Eli meitä pidetään tyytymättöminä, jotta me ostettaisiin uutta ja enemmän. Tyytyväinen ihminen, joka päättää, että minulla on kaikkea riittävästi, eikä osta enää uutta ja enemmän, asettuu tulmaksi sille vanhanaikaiselle materialismiin perustuvalle edistysajattelulle. Eikö? Vanha ikiaikainen konfutselainen viisaus toteaa, että susta tulee rikas just sillä sekunnilla, kun sä pystyt määrittelemään, mikä sulle riittää. Meillä ei käydä tästä keskustelua. Se ei kuulu poliittiselle agendalle. Ja se olisi kuitenkin ihan sivistyksen ydin. No jos haluaisi onnellisuuden maksimoida, niin tunnista, kuka sä oot, mitkä asiat sulle on luovuttamattomia, joiden puolesta sä loppujen lopuksi haluat toimia. Ja sit sen jälkeen muuta ne ajatukset teoriksi. Älä jää vaan ajattelemaan niitä asioita, vaan muuta ne teoriksi. Ja sitten, jotta sä sait voimistettua tämän pyörän, eli että sä paremmin tutustuisit itseessä, saisit enemmän selville sitä, kuka sä oot ja mitä sä oikeasti pohjimmiltaan kaikesta olevaisesta ajattelet. Ja että sun olisi helppo muuttaa niitä ajatuksia teoiksi, niin hakeudu sellaiseen sosiaaliseen kontekstiin, jossa se on oikein helppoa. Siinä on pikkasen jo läsnä ehkä sellaista, että sosiologit sanoisivat, että ei näin, koska se on itsekästä. Mutta onnellisuus on itsekäs idean pohjalta. Parempi olisi aristoteleläinen merkityksen jahtaaminen. Aristoteles totesi, että jos sun puuttuu tarkoitus olemassaololta, niin se on aika yksinkertaista saavuttaa. Kattele ympärillesi, mitä tämä planeetta tarvitsee. Jos on vähän liian iso juttu, niin kattele ympärillesi, mitä se sun kaupunki tarvitsee.
jos se on vähän liian iso juttu, niin katso, mitä ne yhteisöt tarvitsee, joihin sä liityt arjessasi joka päivä. Jos sekin on liian iso juttu, mieti, mitä sun lähisuhde tarvitsee. Miten sen saisi liittoa? Ja sen jälkeen, katso, onko sulla jotain osaamista? Onko sussa jotain kyvykkyyttä, erinomaisuutta, jonka sä voisit pistää vastauksena, ratkaisuna siihen haasteeseen, jonka sä oot tunnissa? Ja nyt kun sä tunnistat itse ulkopuolella olevia haasteita ja pistät itse ratkaisuksi niiden haasteiden suuntaisiksi, sulla on tarkoitus sun olemassa. Sä et enää niin kuin singahtele vaan ilman suuntaa sinne ja tänne, vaan sulla on tarkoitus sun olemassaolo. Aika kova juttu. Kaverit on pohtinut näitä. Ja sit parhaimmillaan sä pystyt nauttimaan myös siitä, koska se pitää sua tietyllä tapaa liidossa, kun se sun erityinen osaaminen on käyttövoima. Ja se palvelee jotain isompaa tarkoitusta. Se liittää sua itse ulkopuolella olevan todellisuuteen rikastavasti. Tässä tulee helposti riesaksi esimerkiksi suomalainen kulttuuri, joka kiinnittää huomiota epäkohtiin lähinnä. Se Usain Bolt, sillä on vähän heikko lähtö. Strateginen valinta Usain Boltin valmennuksessa on ollut se, että ei kiinnitetä huomiota siihen, missä ollaan heikkoja, vaan erinomaisuutta. Usain Boltin erinomaisuus on viimeiset 30 metriä. Strateginen valinta on johtanut siihen, että pistää viimeiset 30 metriä vielä parempaa kuntoa. Ja loppu on pikajuoksuhistoria. Ne vois vielä tietää treenaa sit lähtöä siihen, ja mitään ei tule. Tämä on meillä tyypillinen tapa. Kiinnitetään huomio ongelmaan ja sitten peruhtanoidaan se ongelma, vai se ihmetään, kun vaikeeta on ja ei liitä. Pitäisi mennä erinomaisuudet edellä. No, miten maksimoidaan elämän merkityksellisyys? Katsellaan niitä erilaisia asioita, joita tämä maailma huutaa. Ja sitten tosiaan katsotaan, mitä me voisin tehdä sen suuntaisesti. Ja jälleen ei jäädä ajatusten tasolle, vaan toimintaan. Siitä syntyy merkitysnäköala, tarkoitus olemassa. Tämä on jo itse asiassa toteutumassa. Jos esimerkiksi katsotaan suomalaista kulutuskäyttäytymistä, niin sieltä löytyy näitä piirteitä, joista on ihan selvästi havaittavissa, että ihmiset haluavat ratkaista ympäröivässä maailmassa olevia ongelmia sen avulla, että ne valitsee osansa sillä tapaa, että on osana sitä ongelman ratkaisua. Ne ei jää enää pelkästään niin vaivaksi ja pahentamaan sitä ongelmaa. Esimerkiksi me on nähty kahvijuonnissa, nämä suomalaiset juodaan enemmän kahvia kuin keskimäärin muut tämän planeetan asukkaat, se, että nyt ihmiset jo hakee tällaisia merkitysnäköaloja sitä kautta, että ne haluaa tietää vähän jo, että mistä se papu tulikaan. Se, joka sen viljeli, maksettiinko sille palkkaa sitten, vai oliko se orja? Käyttikö se hirveästi myrkkiä, vai miten se viljeltiin? Ei tällaisista kysymyksistä puhuttu 20 vuotta sitten mitään. Maailma on muuttunut. Me halutaan liittää omilla kulutusvalinnoillamme itsemme osaksi ratkaisua. Halutaan merkityksiä. Elämyksestä on puhuttu jonkin aikaa, mutta nyt seuraava kerros on nämä merkitykset. Ja sieltä tulee se niin kuin toiminnan tarkoituksen voimistuminen. Me on tutkittu aika isoilla otoksilla suomalaista kuluttajuutta niin kuin arvosegmentoinnin näkökulmasta. Ja siellä on tunnistettavissa, että vuodesta 2013-2015 mennessä tällainen seuraamustietoisuus. Eli mihin mä kytken itseni, kun mä teen kulutusvalinnan, mitä siitä seuraa. Se on selvästi lisää. Myös tuo elämyshakuisuus, joka oli se toinen kerros, mutta ei ole ehkä niin kova juttu, se on lisääntynyt edelleen. Ja sitten omien arvojen mukaiset valinnat on lisääntynyt myös. Mutta sitten Suomessa on edelleen ehkä sellainen 25% väestöstä, jotka vaan katsoo mikä on edullisinta ja sillä selvä. Eli tällainen halpuuttaminen näyttää voittaa myös. Mutta heillä ne saattaa olla sitten elämän merkitykselliset asiat jossakin toisessa kohdassa elämää. Ne saattaa olla vaikka jotain ystäväpiiriin liittyvää. Mutta nämä asiat on jo osa meidän kulttuuria. Ne ei ole enää
pelkästään sellaista puhetasojuttua. Kesällä 2016 kerättiin nuorisobarometrissa iso aineisto, tai 1901 15-29-vuotiaista nuorta. Ja nämä oli huomiota herättäviä, nämä nuorten asenteet. Nyt tämä aineisto on tasaisesti kaikkialta Suomesta, eli se oikeasti edustaa suomalaista 15-29-vuotiaista. Heitä pyydettiin ottaa kantaa väitteeseen, että tulevat sukupolvet joutuvat kärsimään, mikäli nykyinen ympäristötuhoaminen jatkuu. 86% oli sitä, että näin menee. Sitten heitettiin tiukka. Minun ei ole järkevää toimia ympäristön puolesta, jos muut eivät toimi samoin. Eikö voisi kuvitella, että jengi toteaa juuri niin, että siis nuo kiinalaiset tämä homma vie. Tai että kyllähän mä mut, kun noi ei. Niin melkein vasta 78% totesi, että vaikka muut ei toimisi, mä toimin. Eli siellä aivan selvästi on se merkitys driverina. Eli me halutaan tehdä asioita, jotka antaa arvokkaampia tarkoituksia. Ne antaa hyvän syyn katsoa peiliin ylpeydellä. Eli ihminen, jolla on tietoa enemmän kuin ikinä, käyttäytyy sen tiedon valossa ja piste. Silloin kun Otsoni kerros vielä repessä, hän muuten uhkasi koko planeettaa, kaikkia elämää. Planetaarinen uhka, joka me torjuttiin. Ja sitä ei ole enää sitä uhkaa, mutta elpymiseen menee 20-30 vuotta. Yksi mun tuttu oli sitten niitä ponneainepakkauksia valitsemassa sieltä hyllystä, kun joissakin ponneainepakkauksissa oli se tuhoisa kemikaali ja sitten joissakin ei. Ja hän oli päättänyt, että hän nyt on sitten kuitenkin osa ratkaisua ja ottaa sen ponneainepakkauksen, joka ei enää heikennä otsonikerrosta. Ja hänen kaverinsa tuli nauriskelemaan, toi on niin, älyvapaa homma, että hei, mieti ihan oikeasti, että toi yksi purnukka ja planeetta, miten ne liittyy toisiaan. Sä et niin kuin mitenkään voi nähdä, että toi muuttaisi yhtään mitään toi yksi purkki, että ota joku ja mennä. Hän totesi sitten kaksi iso joki. Mistä se tulee? Pienistä puroista. Mistä pienet purot tulee yksittäisistä pisaroista? Totta vai ei? Paha sanoa, että eipä tosi. Taitaa olla totta. Sitten toinen juttu. Hän totesi, että hän ihan itsekkäistä syistä haluaisi illalla nähdä peilistä pikkasen ylpeen kaveri, joka teki sen, mitä ihmisen pitää tehdä. Sen ihmisen, jolla on tietoa aika paljon. Tässä on kaksi aika kovaa syytä tehdä se purkkivalinta, niin kuin hän päätti tehdä. Ja siinä on, niin kuin, siinä on tietty niin kuin voima sen oman elämän tyytyväisyyden kannalta, että me asettaudutaan osaksi ratkaisua, eikä jäädä osaksi ongelmaa. Se on aina luuserimeininki, kun jää osaksi ongelmaa. Vaikka olisi vain pieni osa ratkaisua, mutta kun hän on osa ratkaisua, niin se on aika kova juttu oman tyytyväisyyden kannalta. Mutta kun meillä on niin kuin mustavalkoinen ajattelu, että kun meillä on tavoite täällä, no, meillä ei tavoitteita ole, meillä on vaan palkki. Mutta jos olisi tavoite, niin mitä me haluttaisiin kansakuntana saavuttaa, niin sitten me ei edes uskalleta sitä vissiin sen takia asettaa, kun me pelätteemme päästä siihen. Mutta hei, come on, jos se on tässä, niin me mennään tuon verran tuohon suuntaan. Eikö se ole aika hyvä juttu? Ei, mennään tuonne. Eikä tuonne. Eikä tuonne. Mentiin tuon verran. Eli se antaa meille suunta. Ei tarvitse välttämättä päästä ihan sinne, mutta mennään oikeaan suuntaan. Se on kova juttu. Eli meidän pitäisi olla näkemyksellisiä visioita tulevaisuudesta, koska me tehdään joka päivä jokaisella valinnalla sitä tulevaisuutta, joka me saadaan. Niin se vaan on. Haluttiin tai ei. Tai yritä kumalassa väittää. No, sitten me kysyttiin, että mitäs tämä kulutuskysymys, että annettiin väite, olen vähentänyt kuluttamistani ympäristösyistä, 40% heistä oli näin toiminut. Ja tämä on aika rankka viesti sille politiikalle, joka ei salli tyytyväisyyttä, joka haluaa vähän uutta ja enemmän jatkuvasti, ja joka näkee edistyksen siinä, että the meeting has ended because it had only one participant for the last 30 minutes.
mennään seuraavaan aiheeseen, joka on uudistumista. Eli mitä nyt oikeasti pitäisi sitten tehdä? Miten pitäisi niin kuin löytää ne vaihtoehtoiset tulevaisuudet? Miten niin kuin löytää jotain uusia näkökulmia, jotka voisi kannatella elämää enemmän kuin vanhat näkökulmat? Yksi sellainen, johon varmaankin kannattaisi satsaa, olisi se, että jotenkin lähdettäisiin hakemaan läsnäoloa ja kohtaavaa läsnäoloa. Kun se meni niin, että 30-40 vuotta sitten me oltiin hyvin asiantuntijakeskeisiä. Me mentiin lääkärin vastaanotolle ja odotettiin, että se lääkäri kertoo, mikä meitä vaivaa. Ja sitten me otettiin tabletit, jotka lääkärin määrässä me kuoltiin tai parannettiin. Sitten se meni ihan toiseen ääreen. Eli mentiin tällaiseen hyper-asiakaskeskeisyyteen, missä sitten potilas kertoo oman elämänsä parhaana asiantuntijana, että mikä hänen mielestään se ongelma on, ja lääkäri myökyttelee jälleen, tekee diagnoosia, antaa lääkkeitä, jälleen kuoltiin tai parannettiin. Mutta nyt se selkeästi parempi ratkaisu onkin, että otetaan se lääkärin edustama lääketieteen paras osaaminen, ja sitten otetaan se potilaan edustama paras osaaminen omasta elämästä, ja saatetaan ne yhteen rikastavaan vuorovaikutukseen. Silloin me päästään sellaiseen tilanteeseen, että vähemmän kuolee. Ja nyt tämä on vaan se juttu, josta syntyy kaikki uusi ja edistyksellinen. Koska mä oon Googlassa mun ajatuksieni kanssa. Kun mä pääsen avautumaan siitä, jos mä saan sut haastamaan mua. Nimittäin, että aika iso tämä systeemi, missä me ollaan mukana. Sä voit lähteä tohon suuntaan mennä ihan niin monta miljardia vuotta kuin haluat ja aina jatkuu. Ja tutkijat on osoittanut, että tämä systeemi laajenee jatkuvasti. Planeetat vielä niin kuin etääntyy toisessa. Uskomaton. Sama juttu vastakkaiseen suuntaan. Voidaan mennä päivä tai 28 miljardia vuotta, aina jatkuu. Ja sitten meillä on asiantuntijat, jotka sanoo, että minä tiedän. Sama jutun sä voit tehdä mikromaailmaa päin. Sä voit nykästä kasvin irti maasta ja tutkia sitten loppuelämässä aina jatkuu. Tämä on iso kuvio, jos me ollaan mukana. Ei kannattaisi tietää hirveästi. Vaan mieluummin olla kysyvällä kannalla, että hei, löydettäisikö me yhdessä jotain uutta. Se Sokrates oli kaikkein viisain planeetan ihminen siksi, että hän tiesi, mitä hän ei tiedä. Jos me mentäisiin nyt ne erinomaisuudet edellä ja pistettäisiin toisemme niin kuin liitoon vahvuuksien varassa ja otettaisiin se kohtaava läsnäolo vielä siinä metodiksi, me päästäisiin ehkä tällaiseen litmasmaiseen meininkiin. Kun litmanen menee kentälle, niin muut tietää, että tulee hyvä peli. Johtuuko se siitä, että Litmanen on yksin niin äärettömän hyvä? No, on hyvä pelaaja, mutta tuskin joukkuelajissa nyt ihan niin. Mutta Litmanen pystyy pelaamaan esiin muiden pelaajien erinomaisuudet. Ja nyt kun otetaan tiimin erinomaisuudet käyttövoimaksi, silloin yllätään ihan uskomattomia suorituksia. Se on erittäin epäitsekästä. Mutta se on myös erittäin itsekästä. Kyllähän Litmanen tietää, että hänen kannattaa pelaa ne muiden erinomaisuudet esiin, koska silloin hänkin voittaa. Ja jälleen niin kuin tullaan ehkä sellaiseen suomalaisen kulttuurin kulminaatioon, kun meillä on vähän se ajatus, että asian vastakohdat ei voi olla yhtä aikaa voitossa, vaan aina pudottaa toisensa pois. Mutta kun esimerkiksi aasialainen viisaus on iät ja rakentunut sille, että asian vastakohtien väliin muodostuu se viisaus. Niitä ei kannata lähteä pudottelemaan, vaan katsoa sitä välimaasta. Siinä on viisaus. Ei mitä, jos asian vastakohdat jäisi totuuksena voimaan ja siihen väliin rakentuisi se viisaus. Silloin me ehkä päästäisiin enemmän eteenpäin. Narvissa mä ihmettelin ihan kauheasti, kun piti aina pysähtyä juttelemaan miljoonan kaupungin aamuruuhkassa niiden kanssa, jotka oli jollain tapaa tuttuja. Sitten mä kiusaannuin siitä, kun joskus ihan selvästi niin kun piti jutella kauhean kauan, että tiesin, että mä myöhästyn töistä. Kyllä se tiesi toimii, piti vain jutella. Sitten mä niin kun yritin saada kiinni, että milloin voi lopettaa juttelemista. Ja selvästikin niillä oli sellainen tapa hahmottaa maailmaa, että kun
toisilleen tutut ihmiset kohtaa. Siitä kohtaamista lähdetään eteenpäin vasta sitten, kun ollaan vähän vahvempia kuin siihen kohtaamiseen tulee. Meillä päin on syyne, että hei, ajatellaan jotain numeroviestintä jossakin indikaattorin viivassa ja sitten se jokin parempi jossain odottaa. Mikä on se parempi, mihin koko ajan kiinni? Aivan oikeasti. Ja mikä on se parempi, minkä vuoksi meillä on kiinni? Vai onko se vaan sitä, että me ollaan luotu sellainen systeemi, missä me peukutetaan kiireellä? Mä ainakin olen huomannut, että kannattaa puhelimeen vastaa silleen, että tässä on vähän tilanteita päällä, puhutaan nopeasti. Sieltä tulee heti peukku pystyyn. Tosi asiantuntija, silloin tarvitaan tärkeä ihminen. No, kuka ei haluaisi kuulla, että on ok? Jokainen haluaa kuulla. Sitähän mäkin koko ajan tässä yritän, että mä saisin sut tavallaan sanoa mulle, että sä oot ihan fine. Mä yritän laittaa sanoja jonoa silleen, että sä ajattelisit ihan hyvä pointti, ihan hyvin oivallinen, joo. Juu, tämä tyyppistä. Tällaisia me ihmiset ollaan, mutta kun meidän suorituskeskeisessä yhteiskunnassa me ei puhuta mistään tällaista, jotka tulee lähelle ihmistä. Me aletaan heti rakenteista puhumaan ja järjestelmistä ja tarvittaisiin sitä ja tuota. Muodot, kulissit, logot me kiilotellaan viimeisen asti, mutta sitten se elämän sisältö, se mikä tulee ihan lähelle ihmistä. Ei meillä ole sitä sivistystä. Me ollaan suoritettu elämää ihan hirveästi, että me on saatu materiaalinen vauraus tappiin. Mutta nyt se on muutoksessa. Eli pitäisikö nyt mennä niin rohkeasti erinomaisuudet edellä, että meidän pitäisi lähteä siihen, että mun kunnia tehtävänä on saada sut loistamaan. Millainen olisi se kilpailukykysopimus, jossa suomalainen kokisi kunnia-asiakseen saada toisen suomalaisen liitämään hänen erinomaisuuksillaan. Ei se ole edes kilpailuasetelman muodostamista koska. Se sun erinomaisuus on eri juttu kuin se mun erinomaisuus. Eli me täydennetään toisiaan. Me muodostetaan se liitmasmainen meidät. Mä väitän, että tässä olisi todellinen kilpailukykytekijä, että jos haluttaisiin ratkaista jotenkin oikeasti näitä kansakunnan haasteita, vaikka sen materiaalisen vaurauden maksimoinnin näkökulmasta. Varmasti 5% tätä meininkiä lisää olisi parempi kuin 6 minuuttia työpaikalla olemista. Mutta näitä on vaikea mitata. Mutta hei, sano joku oikeasti elämässä merkityksellinen asia, joka kääntyy numeroiksi. Kaikki elämässä merkityksellinen on vaikeasti mitattavaa. Kääntyy vaikeasti numeroiksi. Kanadalaiset muuten lähti mittailemaan, että mitäs luottamus. Luottamus on aika iso juttu. Jos ihminen luottaa toiseen ihmiseen, kaikki aika paljon. Selvästikin iso juttu, sen nopeasti ymmärtää, että se on iso juttu, mutta miten se kääntyisi numeroiksi. Kanadalaiset lähti muuttaa sitä rahaksi. He havaitsi, että jos korttelissa pystyy luottamaan, että kun sinne putoaa lompakko, se varmuudella palautuu mulle. Se vastasi 30% palkankorotusta. Sitten lisäsi paukkuja. Mitä jos sä pystyt olemaan aivan varma, että kun sä joudut pulaan, niin sua tulee auttamaan? Oli mikä tahansa asia. Aina löytyy ihmisiä, jotka tulee auttamaan sun. Se olikin jo sitten kotitalouden tulojen 30% rahassa. Mutta meillä näitä ei noterata lainkaan. No, ne on vaikeita. Ne on erittäin vaikeita. Tietysti siinä olisi ehkä tutkijayhteisölle haaste lähteä muuttamaan numeroiksi tällaisia laadullisia asioita, jotka on hyvän elämän kannalta olennaisia. Mutta toisaalta monet sanoivat, että hei, ne on itsessään arvokkaita asioita ja ne mitätöityy, jos niitä lähdetään muuttamaan rahaa. Ei kannata edes lähteä siitä suuntaan. Joo, no sitten sivistysihanne, joka mun mielestä tosi kova juttu. Ensinnäkin, olisiko tämä tällainen myötäeläminen tai myötätunto tai empatiakyvykkyys niin kuin ratkaisu kaikkeen? Koska jos mulla ei ole myötätuntoisuutta, niin mähän olen psykopaatti. Eli siis moraalihan perustuu siihen, että mä pystyn katselemaan maailmaa myös sun näkökulmasta päin. Mutta mitä muuta se tuottaa? Jos mä pystyn mun kuplasta avautumaan
ja ymmärtämään sun näkökulma, niin sehän on myös kaiken niin kuin tällaisen innovatiivisen ajattelun ydin. Kaikki luovat ratkaisut lähtee siitä. Kun on esimerkiksi tutkittu innovaatioita, niin on huomattu, että yleensä organisaation sisällä syntyy vähemmän, mutta kahden instituution rajoilla enemmän. Eli kun niissä instituutioissa on tietyt strategiat ja tavat toimia, jotka on sitten muuttunut normaaleiksi toimintatavoiksi, niin siellä on vähän niin kuin silleen jämähtynyttä se ajattelu. Mutta sitten kun siihen tulee toisenlainen toimintakulttuuri, se haastaa kivasti sitä jämähtyneisyyttä, ja silloin voi löytyä jotain uutta, sitä innovatiivisuutta. Ja sitten kun vielä lisäksi, että jos mä pystyn asettautumaan katselemaan maailmaa sun näkökulmasta, niin mä löydän myös sitä tarkoituksellisuutta mun olemassaololla. Että mä saan sen mun merkityksenkin niin kuin elämällä sitä kautta. Niin olisiko itse asiassa kaikki kiteytettävissä empatia lisäämistä? Kaikki hyvä. Olisiko siinä yksi tällainen sivistys? Olisiko sitten tässä toinen, että pitäisikö niin kuin pyrkiä vanhan parantelusta ja tällaista laastaroinnista kokonaan niin kuin radikaalisti uusiin ajattelutapoihin? Kun on tutkittu suomalaisia innovaatioita, on huomattu, että pääasiassa ne on vanhan parantelua. Et meillä ei ole sellaisia kokonaan uudenlaisia avauksia, jotka tulisi ihan jostain toisesta suhteesta. Tiedekin on pikkasen jumittunutta, koska se operoi lukituilla käsitteillä. Me otetaan ympäröivästä todellisuudesta ikään kuin kuva, me lukitaan se tietysti käsitteen muoto, joka on aina vajaa, jopa harhainen välillä. Sitten otetaan toinen kuva ympäröivästä todellisuudesta, lukitaan jälleen tiettyyn käsitteeseen. Sitten meillä on kaksi käsitettä, sitten me argumentoidaan niitä käsitteitä toisiaan vastaan. Tai muodostetaan johdonmukaisia päättelyitä. Mutta kun ne on lukittuja, niin ne on aina vähän, ne ei edusta niinku todellisuutta ehkä kuitenkaan sellaisia kuin se oikeasti on. Eli pitäisikö niinku taiteeseen satsata enemmän, koska taidehan pelaa avoimilla tulkinnoilla. Kaikki maailmat on mahdollisia. Eikö me tarvittaisi enemmän avoimia tiloja? Et kaikki ajattelutavat on lähtökohtaisesti vain. Mutta sitten lähdetään katsoa vain, että mitkä on silleen moraalisesti ok. Koska eihän kaikki käy. Siinä on tällainen, onko se nyt postmoderni, kritiikki, että jos kaikki käy, niin siitähän seuraa anarkia. Eli pitäähän kuitenkin olla niin kuin sellainen moraali ja eettisyys ihmisyhteisöjen välillä ja itse asiassa ihmisen ja eläimen välillä ja ihmisten ja kasvien välillä ja itse asiassa ja ihmisen ja elottomankin luonnon välillä, koska muuten meillä ei ole tulevaisuuden toivoa. Katsotaan vaikka 500 vuotta eteenpäin. Onko se paljon planeetan historiassa? Ja se ehkä katsoo 500. Ei sekään paljon. Joo, mutta tässä nyt sitten tämä sivistysihanne, joka on mun mielestä nyt parasta, mitä mä olen tähän mennessä onnistunut pistää paperille. Elikkä näyttäisi siltä, että toi oikeanpuoleinen maailma on iso mahdollisuus teille. Ja mun mielestä se pitäisi lähteä nyt rakentamaan. Että se voisi tarjoa sellaisen ihanteen, joka oikeasti kannattelee ja johon on yllättävän erilaistenkin ihmisten mahdollista sitoutua, joka on sopivan ylevä ja kuitenkin konkreettinen, joka voisi niin kuin ehkä antaa tulevaisuuden toivoa ja voisi lisätä sellaista ihmisten välistä rikastavaa vuorovaikutusta. Kiitoksia. Ja meillä, kiitos Arto Salonen erittäin ajatuksen herättävästä esityksestä. Meillä kommenttipuheenvuoron Arton esitykseen tulee antamaan Lapin yliopiston apulaisprofessori ja mediakasvatusseuran puheenjohtaja Päivi Rasi.
Jätepäin verran siitä. Kiitos. Ole hyvä. Kiitos. Mä seison tässä pöntössä. No. Arto esiin nyt niin hienosti tuossa edessä rauhallisesti, mutta mä olen nyt tässä pöntön takana. Kuuluuko? Kuuluu. Hyvä. No niin, eli tosiaan olen Päivi Rasi ja mulla on kaksi hattua tässä tänään päässä, eli yliopiston tutkimushattu ja sitten mulla on mediakasvuseuran hattu, joiden kanssa mä sitten tasapainottelen, eli olen tässä vuoden alusta alkaen ollut sitten puheenjohtajana mediakasvatusseurassa. Ja ihan ensiksi kiitos Arto tosi paljon. Nämä on tietysti vanhoja iänikuisia teemoja, niin kuin siihen vetositkin, mutta aina ajankohtaisia. Ja ehkä juuri nyt on hirveän hyvä taas tulla tämän asian äärelle. Ja mikä fiilis teillä on yleisönä? Kuka näkee heti ja kuka tuntee heti kontaktit ja yhteydet mediakasvatukseen tuon puheen kanssa? Jes, tässä palautetta myös sulle. Ja ihan samoin kävi mulle. Mä sain nämä diat jo viikonloppuna itselleni ja ehdin niihin perehtyä. Ja jo dioista itsessään huomasin, että tässä on paljon hyvää kytkentää mediakasvatukselle. Ja siihen itse asiassa, nyt siihen multa on pyydetty myöskin sitä kommenttia, että pohtimaan vähän, mitä tämä on ehkä jo tarkoittanut mediakasvatuksen käytännön työssä ja tutkimuksessa, ja mitä se voi vielä tarkoittaa. Eli siihen käytän nämä muutamat hetket. Kuka muistaa? Mä oon opettajana, niin mä kysyn heti kaikilta. Kuka muistaa mediakasvatuksen heimot? Jes, hyvä, oikea vastaus. Yli 10 vuotta sitten Sirkku ja Juha toivat esiin tämmöisen tavan ajatella mediakasvatusta heimojen näkökulmasta. Ja sitten näistä heimoista on keskusteltu tosi paljon, ne on inspiroineet meitä, jotakuta ne on suututtaneet ja jopa ärsyttäneet. Mutta musta on ihana kaivaa näitä vanhoja, no 10 vuotta, mutta anyway, vanhoja jaotteluja esiin, koska nyt tämä taas inspiroi ja sinun puhe tuossa äsken. Eli mun mielestä se, miten mediakasvatus voisi vastata näihin Arton esittämiin todella hyviin haasteisiin ja niihin ongelmiin, joita sä kuvasit yltäkylläisyyden ajan ongelmina. Eli nämä sun kysymykset siitä, että miltä elämä maistuu, mikä antaa syyn herätä uuteen päivään, mikä on edistystä ja mitä itse asiassa on elämänlaatu, niin ne on myös mediakasvattajien asialistalla. Että ehkä itseänikin on jossain määrin mediakasvatuksen alalla jo 15 vuotta töitä tehneenä tullut sellainen fiilis, että missä on se kokonainen ihminen mediakasvatuksesta. Että välillä tuntuu siltä, että me olemme rakentamassa sellaista tyyppiä, jolla on tiettyjä kognitiivisia taitojen kimppuja. Hän osaa analysoida, hän osaa kriittisesti tarkastella mediaa, hän osaa myös tuottaa mediaesityksiä ja sisältöjä, plus jakaa niitä. Et sellainen tunne on ollut hieman, että jotakin tätä puuttuu tästä kokonaisuudesta, ja se on juuri tätä, mitä toit esille äsken, sitä kokonaisvaltaista ihmisyyttä. Ja niinpä vähän leikkimielellä, jotka tuntee minut, niin tietää, että mä en aina ole ihan tosissani, niin leikkimielellä nyt sitten ilo uutisena teille, että meille on syntynyt mediakasvatuksessa uusi heimo. Ja me voitaisiin puhua vaikka hyvinvoinnin heimosta, jos me ajatellaan tällaisilla ikään kuin heimofreimeillä ylipäätään koko asiaa. Kaikkihan me ollaan kriittisiä ja sivistyneitä, jossain määrin ainakin ihmisiä, ja pystytään toteamaan se, että kukaan ihminen ei yksi suhteen yksi putoa tai osu mihinkään heimoon. Se nyt on ihan selvä. Mutta että me voidaan jotenkin täydentää ehkä sitä mediakasvatuksen heimokulttuuria myös sillä, että me oikeasti kiinnitetään huomiota siihen elämänlaatuun ja hyvinvointiin ja meidän tehtävään myös sen edistäjänä ja sitten toisaalta median rooliin siinä. No, jos mä tällaista esitän täällä,
että mediakasvatuksessa voitaisiin jo puhua hyvinvoinnin heimosta, niin mulla varmaan tulee olla jotakin todistusaineistoa teille myös tarjota. Ja tämä todistusaineisto ei ole millään tavalla systemaattisen analyysin tai tutkimuksen tulosta, että olen vaan katsonut, mitä tapahtuu, ja muutamia esimerkkejä, jotka niin kuin antaa tavallaan vinkkejä siitä hyvinvoinnin heimon noususta, joka alkaa katsoa sitä mediakasvatuksen kohderyhmää enemmän kuin vain yksilöllisten taitojen kimppuna, tekijänä ja osaajana, vaan myös tuntijana, kokonaisvaltaisena ihmisenä, jolla on fiiliksiä, joka ei ehkä jaksa herätä siihen seuraavaan aamuun, jolle ei maistu elämä tai sitten maistuu. Mutta vuonna 2013 jo OKM:n hyvän medialukutaidon linjauksissa tulee ensimmäisiä kertoja nimeen tai esiin tämä hyvinvoinnin käsite. Ja tässä puhutaan myös siitä vuonna 2013, että lapsi ja nuori, jolla on medialukutaitoa, osaa ottaa toisten ihmisten hyvinvoinnin huomioon toimiessaan. Ja tässä lähestytään jo sitä ajatusta tästä vastavuoroisesta, altruistisesta, empaattisesta toiminnasta. 2014, koska olen seurannut tätä tutkimusalaa, niin tulee melko poikkeuksellinen teos, suuri tuhansien sivujen tieteellinen käsikirja huippukustantajalta, Handbook of Child Wellbeing, ja siellä on merkittäviä lukuja, jotka liittyy hyvinvointiin, ja yksi niistä jopa yhdistää medialukutaidon ja hyvinvoinnin. Se on yhtälö, jota ei useinkaan näe. Enemmän näkyy median käyttö ja hyvinvointi, mutta näiden kahden asian yhdistäminen onkin sitten mun mielestä jotakin uutta. No sitten mennään eteenpäin. 2014 ja 2016 tulee perusopetukseen ja lukio-opetuksen uudet valtakunnalliset OPSit. Ja ihan piruuttani laskin, että siellä on hyvinvoinnista 90 mainintaa molemmissa, kun vanhoissa 10 vuoden takaisissa lukiopuolella 0. Hyvinvointisanaa ei siellä ei ollut. Eli tämä on tavallaan myös sitä diskurssin kehitystä. Että mä en nyt osaa sanoa, että onko sisällöt itse asiassa muuttunut, mutta diskurssi muuttuu sinne hyvinvointiin. 2015, ja tämä on merkittävä tapahtuma tietysti, Lapin yliopistossa otetaan tämä hyvinvointi yhdeksi mediakasvatuksen pääaineen keskeiseksi teemaksi. Eli sielläkin näkyy tätä suuntaa. Ja 2015 toinen hyvin merkittävä tapahtuma, Mikko Meriläinen, joka ei ole paikalla täällä tänään, olisipa ollut, niin olisi saanut maininnan, niin pitää luennon Tampereella hyvinvoinnista ja pelaamisesta. Ja nimenomaan hyvinvoinnista. Ja sitten 2016 eurooppalaiseen digitaalisen osaamisen viitekehykseen sisällytetään uusi osaamisalue, eli medialukutaitoon ja digitaaliseen osaamiseen sisältyy hyvinvoinnin turvaaminen. Se on uutta. Ja nyt sitten ihan viimeaikaisia kehityksiä tutkijana on päässyt seuraamaan. Tänä vuonna italialaiset sosiologit kehittelevät digitaalisen hyvinvoinnin ja digitaalisten hyvinvointitaitojen käsitteitä nimenomaan medialukutaidon sisällä. Et se on semmoista uutta, ja se jatkuu sillä tavalla, että tuossa marraskuun lopulla mediakasvatusseura yhteistyössä Aikakausmedian ja osuuskunta Dadamedian kanssa järjestää digihyvinvointia näkyvissä seminaarin. Tämä on aika jännä, jos me puhutaan kouluhyvinvoinnista, työhyvinvoinnista, niin nyt alkaa yleistyä myös se, että puhutaan digihyvinvoinnista ja digihyvinvointitaidoista. Mutta tässä jotakin heimoajattelun tueksi, että mitä itse asiassa on tapahtunut. No toinen tärkeä asia minusta on se, että jos me otetaan elämänlaatu, hyvinvointi, onnellisuus, niitä käsitteitä käytetään toisinaan vähän rinnakkaisina tai jopa synonyymisenä, niin mitä se niin kuin tarkoittaa mediakasvatuksen näkökulmasta? Mitä seurauksia sillä on? Niin itse näkisin, että se on jonkunlainen kokoava ja myöskin eettinen käsite, joka yhdistää erilaisia toimijoita. Tähän asti me ehkä olemme olleet vähän poteroissamme. Me psykologisesti orientoituneet, me yhteiskunnallisesti orientoituneet, me ehkä taiteen näkökulmasta orientoituneet. Että se, minusta se luo enemmän pohjaa yhteiselle kehittelylle
koska se on yleisen tason kattokäsite ja aivan mahtava päämäärä ja arvolatautunut, arvosidonnainen käsite. Et sen mä ainakin näen, kun mietin. Ja myöskin se, että kun puhutaan hyvinvoinnista ja onnellisuudesta, niin se huutaa arvokeskustelua. Ja se kuuluu mediakasvatukseen. Toinen syy. Ja sitten kolmas on minusta se, että kun me puhutaan hyvinvoinnista, niin silloin me puhutaan medialukutaidosta laaja-alaisena. Että se ei ole pelkästään kognitiivisia taitoja ja kykyä, vaan se on taitoa olla ja elää tässä maailmassa ja saavuttaa itselle onnellisuutta ja edesvaikuttaa, myötävaikuttaa toisten ihmisten onnellisuuteen. Että se kolmas vaikutus on minusta se, että se laajentaa sitä mediakasvatuksen ja medialukutaidon, monilukutaidon käsitettä. On myös mahdollista, mutta tästä en ole ollenkaan varma, mutta on myös mahdollista, että hyvinvoinnista puhuminen mediavaikutusten sijaan suuntaa huomiota myönteiseen ehkä paremmin. Siellä on sellainen potentiaali. Ja siinä mielessä, jos ajatellaan, että aikaisemmin ollaan puhuttu suojelun heimosta, jonka pääasiallinen tiedonintressi on suojella lapsia ja nuoria medialta, niin hyvinvointi voi antaa laajemman frameworkin puhua myös negatiivisista vaikutuksista, positiivisten, ei sijaan, vaan niiden rinnalla. Että semmoisia näen, että mitä tarkoittaa hyvinvointi. Ja sitten nämä ihan pari viimeistä kommenttia tähän päätteeksi on se, että hyvinvoinnilla mediakasvatuksessa ja mediakasvatuksen tutkimuksessa hyvin usein tarkoitetaan sitä, että hyvinvoinnissa toteutuu omaehtoisuus, yhteys toisiin ihmisiin ja sitten kyvykkyys. Ja tähän nyt on rinnalle sitten ehdotettu, Suomessa esimerkiksi Frank Martela on ehdottanut hyvän tahtoisuutta, benevolence, joka resonoi aika hyvin tuon kanssa, mitä Arto äsken puhui. Ja sillä tavalla se meidän kysymys, ja tämä on ihan viimeinen dia, helpotuksen huokaus, niin meidän mediakasvattajina mä näkisin, että meidän kysymykset ja meidän teot tulisi suuntautua myös siihen, että mikä on median käytön tai sitten käyttämättömyyden. Se on jännä, että tässä Artolle erityisesti kommenttina, että tässä ajassa myös median käyttö on normi ja käyttämättömyys on poikkeavuus, jota ei katsota hyvällä. Ja tämä näyttäytyy erityisesti ikääntyneiden kohdalla, jotka eivät avosylin ota sitä digiteknologiaa vastaan. Ja mikä on medialukutaidon ja mediakasvatuksen rooli hyvinvoinnin toteutumisessa, joka hyvin usein tutkimuskentällä määritellään näiden tekijöiden kautta, jotka tuolla nyt näkyy. Ja siellä se purpose of life is. Se on siellä. Tarkoituksellisuus ja merkityksellisyys. Ja näin ollen tähän soisi kohdennettavan enemmän tämmöiseen kokonaisvaltaiseen näkemykseen medioiden roolista kaikessa tässä sitä tutkimusta ja kehitystyötä. Tähän päätän kommenttipuheenvuoroni. Joo. Kiitos.